Ei kun niin joo. Mitä vitsiä? Siis oikeesti miksi koko ajan? Voisiko tehdä videon? 2 minutes later or something like that. En mä halua tehdä videoa. Mä menen takas sänkyyn kattoo YouTubea 8 tuntia. Ei hitto, mä unohan läksyt. Mitä mä olin tekemässä? Ei oppilaan, mä menen pois luokasta, että lopeta se hyräily. Joo, okei. Okay. Hei, mä tulin takas ja... I'll stay strong, we live eternally.